Tervetuloa Advianin webinaariin ja tänään aiheena on kaukolämmön kulutuksen ja kysynnän ennustaminen. Mitä, miksi ja miten? Minä olen Jonne Hirvonen ja toimin Sales Leadinä Advianilla ja minun kanssani studiossa on tänään Advianin energia-alan asiantuntija Senior Data Engineer Juha Kivi. Kiitoksia. Tervetuloa webinaariin minunkin puolestani. Tänään tosiaan mielenkiintoista aihetta tiedossa. Kiitoksia Juha ja ehkä muutamalla sanalla lyhyesti Advianista. Suurin osa tämänkin päivän kohdeyleisöstä on meille tuttuja, ollaan käyty keskusteluita ja huomattiinkin, että siellä on muutama uusi tuttavuus, mutta lyhyesti Advianin asiakkaita on energia-alalla Suomen suurimmat pörssiyhtiöt ja globaalisti toimivat yritykset. Ja ehkä pienenä kirkastuksena, että toimimme niin konsultteina asiakkaille ja ehkä korostettaisiin sitä, että toimimme niin kuin yli järjestelmän ja organisaatiorajojen. Kuten tiedetään monessakin tapauksessa, että ehdottomasti keskitytään niihin datahaasteisiin ja korostetaan sitä, että hyödyntää niitä olemassa olevia järjestelmiä ja saadaan niistä enemmän irti. Ja sitten jos mietitään, että mikä on Advianissa ainutlaatuista, niin kyllä se on se datan, edistynyt analytiikan, eli aine, paikkatiedon osaamisen yhdistäminen. Ja kuten tässäkin porukassa on meillä olemassa olevia asiakkaita, niin ollaan toteutettu hyvinkin kannattavia dataprojekteja monelle eri kaukolämpöyhtiöille. Ja sitten jos mennään vähän eteenpäin tätä alkuintroa, niin tässä nyt on meidän tämä kolmikenttä, mikä nyt on saanut hyvää palautetta, eli miten me autetaan meidän asiakkaita kaukolämpöyhtiöitä menestymään datan avulla. Jos lähdetään vasemmalta liikkeelle, tuo Data Advisory-puoli on meille eri toimijoille varsinkin niin kuin tuttu. Melkein voisi sanoa, että meidän toiminnan niin kuin ydintä, eli miten me varmistetaan meidän asiakkaiden menestyminen datalähtöisen liiketoiminnan kehittämisellä. Ollaan päästy tekemään erilaisia data game planeja, hyvin liiketoimintalähtöisiä kehityssuunnitelmia, miten päästään erilaisissa datahaasteissa eteenpäin, miten päästään niistä pistemäistä ratkaisusta kokonaisuuden kehittämiseen ja saadaan niin kuin sitä tietoa jalostettua liiketoiminnan tueksi. Pystytään ohjaamaan ja johtaa paremmin. Nostan viime aikoina kovasti päätä erilaiset data governance, data playbookit, miten me luodaan nyt yhteisiä pelisääntöjä, prosesseja ja käytäntöjä siihen tehokkaaseen datahallintamiseen. Sitten jos mennään tuohon keskelle Smart Grid-puolella, yllätys, siellä haluttaisiin ehkä nostaa sitä, että miten me pystytään sitä tehokkuutta parantamaan sen tekoälyanalytiikan, sijaintitietojen ja ulkoisen datan hyödyntämisellä. Ja tällekin porukalle on varmasti hyvinkin tuttu noin meidän kaukolämpövuotoja analysoinnit AI-analytiikalla ja niitä projekteja ollaan viime viikkoilla sovittu meidän asiakkaille. Ja sitten ehkä kolmantena korostaisin sitä meidän osaamispuulia, mitä meillä on konsultteja tai asiantuntijoita, miten me pystytään auttamaan isommissa muutosprojekteissa oikeilla osaajilla. Eli se on projektipäälliköitä erilaisiin muutoshankkeisiin taustalla, heillä on kokemuksena energia-alaa ja pystytään hyödyntämään dataa paremmin. Ja sitten tietysti, jos mennään ihan sinne datatasolle, niin pystytään sitten eri asiantuntijoiden kanssa hyödyntämään niitä olemassa olevia järjestelmiä, saadaan rakennettua erilaisia näkymiä, tilannekuvia, ja pystytään sitten niin kuin paketoimaan sitä dataa fiksuun muotoon eri järjestelmistä. Ehkä se lyhyesti, ennen kuin mennään varsinaisesti päivän aiheeseen. Me listattiin muutamia hyvinkin päiväpolttavia puheenaiheita, mihin me Juhan kanssa tänään tuodaan vastauksia ja näkemyksiä. Eli mitkä on tällä hetkellä oleellisimmat toimintaympäristön muutokset kaukolämpösektorilla, mitä kulutuksilla ja kysynnällä tarkoitetaan, miksi kulutusennusta tarvitaan ja mitkä ovat sen hyödyt. Niitä on tehty vuosikymmenen aikana. Toimintakenttä on tietysti vähän muuttunut tällä hetkellä. Ja ehkä neljänneksi, mitä teknisiä edellytyksiä on kulutusennusteen tekemiselle. Ja vedetään tämä meidän esitys tänään loppuun, että millä osa-alueella voimme olla avuksi. Mutta näistä teemoista voitaisiin mennä eteenpäin ja Juha, ole hyvä. Kiitoksia Jonne. Tosiaan, kuten on yleisesti huomattu kaukolämpöalalla, niin ala menee eteenpäin kovaa vauhtia. Ja siellä on tämmöisiä tiettyjä trendejä, mitkä pistää silmään entistä enemmän. Ja tässä on valittu 4 tämmöistä kokonaisuutta, mitkä meidän mielestä on esillä.
Tosiaan lämmityksen sähköistyminen on yksi. Ollaan siirtymässä entistä enemmän keskitetystä tuotannosta hajautettuun tuotantoon ja siellä myös sähkön käyttö lämmittämiseen keskitetysti on lisääntymässä. Samoin hukkalämpöjen hyödyntäminen ja isompien lämpöpumppukokonaisuuksien käyttö kaukolämpömielessä. Ja sehän johtuu sen takia, että halutaan vähentää polttoa ja samalla sitten vaihtelevaa sähkön tuotantoa halutaan tasata, kun se kaukolämpö toimii erittäin hyvänä energian varastona kautta kohteena, missä voidaan sitten hyödyntää ylijäämäsähköä esimerkiksi tekemällä sitä lämpöä. No, samoin asiakkaiden vaihtoehdot on kasvaneet. Kaukolämpö ei ole enää ainoa, ei ole pitkään aikaan ollut ainoa vaihtoehto lämmitykselle. Siellä on tullut erinäisiä kilpailevia vaihtoehtoja, mutta toki myös asiakkaiden arvot on vähän muuttunut ja siellä asiakastyytyväisyyden kautta myös kaukolämpö pystyy pitämään itsensä edelleen varteenotettavana lämmitysvaihtoehtona ja varsinkin kun ollaan koko ajan menossa enemmän tuonne vihreän energian puolelle kaukolämmössäkin eli pois polttavasta, niin siellä asiakkaille näyttäydytään entistä kiinnostavampana tuotteena kaukolämpömielessä. Ja toki myös uudet vaihtoehdot kulutuksen ja kysynnän jousto mielessä ja sitä kautta asiakkaille niin kuin edullisempana lämmityksenä, niin on niitä vaihtoehtoja, mitä useat yritykset asiakkaille tarjoaa jo nykypäivänä. Ja toki myös erinäisiä hybridiratkaisuja on tullut markkinoille hyvin paljon. Yhdistetään kaukolämpöä ja maalämpöä ja mitä nyt sitten muita lämmönlähteitä löytyykään, niin yhdistellään niitä asiakaspuolella sitten joustavasti. Ja kaikkeahan tätä edellä mainittua ajaa myös energiatehokkuus tai tavoittelu energiatehokkuudesta. Ja kaukolämpöpuolella siellä ehkä suurimpia drivereita on tosiaan tuo niin kuin menoveden lämpötilan laskeminen. Halutaan päästä vähän alemmas siinä, niin saadaan verkosta häviöitä pienemmäksi muun muassa. Ja sitten tietenkin halutaan hyödyntää hukkalämpöjä erinäistä datacenttereistä ja laitoksista, mistä nyt lämpöä olisi ylijäämään, niin halutaan se saada verkkoon kiertämään, eli vihreätä lämpöä. Ja sitten toki myös kiinteistöautomaatio on kehittynyt huikeasti viime vuosikymmeninä. Ja sitä kautta se parantaa niin yksittäisen kiinteistön kuin koko verkon ja kaukolämmön energiatehokkuutta. No toki myös teknologia on päivittynyt ja päivittyy jatkuvalla syötöllä. Tulee erinäisiä tapoja käsitellä sitä dataa, kerätä dataa, tehdä siitä päätelmiä, analysoida sitä. Ja ylipäätään se kokonaisuus on nykyisin entistä halvempaa. Laskentatehoa saa markkinoilta, pilvestä tai muualta, niin kohtuuhintaa ja voidaan tehdä monimutkaisiakin laskentoja sille datalle ja siitä nähdä sitten hyötyjä. Ja luonnollisesti kaikki datahan on tietenkin sitten tälle AI-trendille myös pohjatietoa, mistä sitten päätellä asioita. Ja myös uusia ratkaisuja on tulossa edellä mainittujen lisäksi, eli kovasti tutkitaan myös vedyn ja ydinvoiman käyttöä, mutta ne on tuolla teknologisen murroksen sisällä vielä pikkuhiljaa vasta tulossa. Mutta se ehkä näistä toimintaympäristön muutoksista. Ja päivän toiseen kysymykseen, eli mitä oikeastaan tarkoitetaankaan sillä kulutuksella ja kysynnällä. Usein lähdetään hyvin äkkiä puhumaan koko verkon optimoinnista ja tuotantomielessä, mutta nyt tällä kertaa pysytään ihan puhtaasti tässä niin kuin kysynnän puolella. Eli itsessään se on lyhyesti vain ja ainoastaan tapa, jolla analysoidaan ja ennustetaan sitä energian käyttöä tai tarvetta tietyn ajan suhteessa. Eli se on se, mitä kulutus ja kysyntä on. Toki kaukolämpöpuolella sen lisäksi tarkastellaan ajan suhteen yhden päivän, yhden viikon, kuukauden sisällä tätä tarvetta, niin se tarkastellaan ulkolämpötilan suhteessa. Osittain johtuen siitä, että kaukolämpöpuolella tosiaan se ulkolämpötilahan on se suurin muuttuja siinä kysynnän ennustamisessa. Mitä kylmempää ulkona on, niin sitä enemmän sitä lämpöä sinne verkkoon ja asiakkaalle tarvitsee toimittaa. Ja sen takia sää onkin se yksi suurin muuttuja. Toki kellon aika ja asiakasmassa vaikuttaa myös, että millaisia asiakkaita on verkossa kiinni ja mihin aikaan he sitä lämpöä käyttää, niin ne on myös osatekijöitä sitten kulutuksen ennustamisessa.
Ja sitten jos mennään eteenpäin, niin mihin tämmöistä niin kuin aavistuksen modernimpaa kulutusennustetta sitten oikeastaan tarvitaankaan ja mitä mahdollisia hyötyjä sillä voidaan saavuttaa? Tosiaan energiatehokkuustarkasteluja voidaan toteuttaa, kun tiedetään parempi ennuste asiakkaan osalta, niin voidaan verrata toteumaa ja ennustetta ja huomata, että mikäli sellaisia poikkeuksia, niin sitä kautta sitten ohjata vaikka asiakkaan toimintaa korjaamaan laitteita tai jotain muita tapoja, mikä sitten parantaa energiatehokkuutta. Voidaan ennustaa parempia ja ajantasaisempia tilannekuvia, eli missä mennään sillä hetkellä kellon ajan tai päivän suhteen. Tosiaan tuotannon optimointi yksi suurimmista käytöistä kulutusennusteen hyödyntämisessä, eli toinen pää siitä verkosta. No sitten voidaan myös optimoida sitä verkon siirtokykyä. Paremmalla ennusteella voidaan tarkastella ja saada myös energian siirtoa siellä verkossa optimoitua niin, että kaikille varmasti riittää oikea-aikaisesti sitä lämpöä siellä verkossa. Ja samoin mahdollisesti, jos voidaan todeta, että on kykyä joustaa ennusteiden kautta joillain asiakkailla, niin on mahdollista, että voidaan jopa aikatauttaa investointeja oikea-aikaisemmin sen takia, että saadaan mallien perusteella siirrettyä sitä investointitarvetta vähän esimerkiksi eteenpäin. Toki tarkemmilla ennusteilla voidaan myös muodostaa uusia hinnoittelumalleja. Niitä monia on tullutkin tässä markkinoilla jo useammilla energiayhtiöillä. Ja sitten tosiaan voidaan ennustaa sitä varsinaista energian myyntiä ja millaista tuottoa se sitten tekeekään asiakkaalta taloon päin. Ja tässä tosiaan raapaisu siitä, mihin kaikkeen sitä kulutusennustetta voikaan käyttää ja sen hyödyistä. Osa varmasti tuttuja, osa saattaa herättää mielenkiintoa ja ajatuksia. Mutta meidän näkökulmalta niin tämmöisillä aihioilla voidaan hyödyntää kulutusennusteita. Sitten jos mietitään vähän, että mitkä ne tekniset edellytykset oikeastaan sitten onkaan kulutusennustamisen toteutukselle, niin toki vähimmäisvaatimuksia siellä on se, että me tiedetään meidän asiakkaat, eli käyttöpaikat, kiinteistöt, liittymät, rakkaalla lapsella monta nimeä, mutta tiedetään niin kyseisten kuluttajien perustiedot, ja minimissään tietenkin lähdetään siitä, että tiedetään, millainen sopimus kautta liittymisteho kyseiselle asiakkaalle pitäisi toimittaa. Se on hyvä lähtökohta. Toki nyt ollaan jo tilanteessa, missä kaikki kohteet on tuntiluettuja, joka tarkoittaa, että myös käyttökohtaisia kulutustietoja joka tunnille saadaan, joka liittymistä, joka tarkoittaa, että voidaan tehdä paljon tarkempia ennusteita kulutuksesta. Ja itse sinänsä tuo kulutus kautta ennuste, niin sehän voidaan laskea useammalla eri tavalla. Eli voidaan tehdä se joko regressiosuoran perusteella tai sitten redusoida se huipputehosta, mikä on ollut liittymällä silloin, kun tarkastellaan noita tuntikohtaisia kulutustietoja. Ja toki silloin, kun tehdään vähimmäisvaatimuksia vain ja ainoastaan kulutusdatan pohjalta sitä, niin silloin pitää muistaa, että se tarkasteluaikajakso kannattaa pitää riittävän pitkänä, mutta ei liian pitkänä. Ja myös tehopiikit aiheuttaa sitten riippuen valitusta laskentatavasta niin omia haasteitaan. Mutta vähimmäisvaatimuksista, jos mennään eteenpäin, niin millaisia tietoja sitten voidaankaan hyödyntää sen ennusteen rikastamisessa kautta parantamisessa. Eli pystytään huomioimaan esimerkiksi paikkatietoja, eli missä se kiinteistö sijaitsee, että onko sillä vaikutusta siihen lämmitystarpeeseen. Usein rannikolla on enemmän säävaikutusta kuin sisämaassa, niin sitä voidaan huomioida, mikäli verkot ovat isoja. Toinen, mitä voidaan huomioida myös, on niin sanottu hyperlokaali sääennuste, eli entistä tarkempi
tieto vallitsevasta sääennusteesta kyseisen kohteen kohdalla. Saadaan ennustetta entistä tarkemmaksi. Toki sähkön hinta ja sähkön hinnan kulutusennuste, se ei voi vaikuttaa ennusteeseen varsinkin hybridikohteissa, missä on maalämpö käytössä kaukolämmön ohella, niin sähkön hinta saattaa ajaa asiakkaan käyttöä sitten suuntaan tai toiseen riippuen sen vaikutuksesta. Myös lämmityksen hintaennuste tietenkin on kaikilla, eli energian hinta myös kaukolämmön osalta vaikuttaa samassa tapauksessa suuntaan tai toiseen. Myös tietoja tästä kiinteistöstä, kun on saatavilla, voidaan niitä hyödyntää ennusteen osalta ja parantaa sitä, mikäli on esimerkiksi isoja varastokiinteistöjä tai ihan asuinkerrostaloja, niin niillä on erityyppisiä käyttöajankohtia energialle ja sitä kautta voidaan korjata sitten ennustetta päivän sisällä. Samaan kategoriaan menee kiinteistön käyttö. Toimistoissa käyttö keskittyy työaikoihin ja asuinkiinteistöissä muihin aikoihin, jolloin ennusteen tarkkuutta voidaan yhden päivän sisällä sitten säätää tuntikohtaisesti paremmin. Toki myös tietoja verkon käyttökeskeytyksistä ja muista ajotapamuutoksista voidaan hyödyntää sitten tämmöisen tarkemman päivän sisällä tapahtuvan ennusteen käsittelyyn. Myös tiettyjä tapahtumia, joita on joulut, erinäiset lomat, isot festivaalit, keikat, saattavat vaikuttaa kulutuksiin eri kiinteistöissä. Iso festivaali kerää paljon hotelleihin asukkaita ja sitä kautta myös sen hotellikiinteistön tarve energiasta muuttuu sitten, koska käyttöveteen tietenkin menee vähän enemmän ehkä. Ja sitten tosiaan myös alueellinen kehitys kaavatietojen pohjalta pitemmän tähtäimen energian tarpeen määrittelyssä niin vaikuttaa ennusteeseen myös. Toki kaiken tämän rikastamisen edellytys on se, että on kyky käsitellä sitä tietoa ja tietoa voidaan sitten kerätä erinäisistä lähteistä, apeilla tai muilla työkaluilla. Tarvitaan myös operatiivisen dataan pääsyjä, prosessointiin, työkaluja, tietovarastointia, jotta tieto voidaan käsitellä, erinäisiä analyysejä, joilla sitten tuotetaan sitä ennustetta. Ja toki kun sitten on saatu valmiiksi jonkinasteinen ennuste, niin sitten pitäisi myös ottaa käyttöön, eli alkaa ottaa organisaatioon ja visualisoida se jotenkin hienosti hyödynnettäväksi. Mutta siinä vähän niin kuin teknistä näkökulmaa kulutusennusteelle. Ja viimeisenä tosiaan se, että miten me voimme olla avuksi tässä ennustamisen osa-alueella. Ja siinä tosiaan alusta loppuun pystytään toteuttamaan ennusteita, validoida nykyisiä, tehdä teknologisia vertailuja, suunnitella tietovirtoja, mitä tarvitaan ennusteeseen, tarkastella datan laatua ja yksinkertaisesti selvittää myös nykyisten järjestelmien soveltuvuutta tähän tiedolla johtamisen ja ennusteen toteuttamiseen. Hei, kiitos Juha. Tämä käytiin hyvinkin tarkasti läpi koko ajatus, mikä oli tässä meidän aiheena webinaarissa. Ja ehkä niin kuin yhteenvetona, jos mietitään, niin tavallaan miten me saadaan sitä tietoa hyödynnettyä, mikä se kaupallinen kulma siinä on, miten me pystytään niin kuin vaikuttaa siihen kaukolämpöliiketoimintaan, kaikki perustuu niin kuin dataan. Ja siinä mielessä korostaa se, missä Advian pystyy auttaa, että pystytään tarjoamaan data advisory-palveluita, mitkä on niin kuin monille meidän asiakkaille tuttuja. Pystytään käymään se kokonaisuus läpi, miettimään niitä nykyisiä ennustemalleja ja lähtemään sitten katsoa, että mitäs muutoksia siellä mahdollisesti tarvitaan. No sitten kun mennään niin kuin muutoksiin, niin sitten tietysti korostaa se, mistä alkuun puhunkin, että ne on erilaiset projektipäällikköpalvelut, miten me pystytään kokonaisuuksia hahmottelemaan, pilkkoon ne palasiksi, miten ne saadaan projektia viety läpi. Ja sitten ehkä kolmantena pointtina tuossa sitten, niin kun puhutaan sitten ihan sitä datan käsittelystä hyödyntämistä, niin sieltä löytyy tietysti meitä Juhan kaltaisia kavereita ja sitten löytyy data scientistia ja analystia, että päästään mittaamaan niitä hyötyjä, mitä ollaan lähdetty tarkemmista ennusteista, kulutusennusteista ja sitä dataa. Tuossa yhteenvetona, ja meillä on
yleensä tässä lopussa pieni polli, eli kysymys, se varmaan näkyykin tuolla oikeassa alalaidassa mulla. Eli jos käytätte pienen hetken siihen, niin meillä on 3 hyvinkin suoraviivasta kysymystä liittyen kulutusennusteiden kehittämiseen. Että löytyykö kulutusennustetta? Sitten ehkä sellainen on olemassa, mutta haluttaisiin käydä sitä läpi ja parantaa taas sitten kolmantena, että hei, että meillähän on ihan täydellinen kulutusennuste, tämä homma on jo hoidettu. Katsotaan, miltä toi kysely näyttää tällä hetkellä. Sinne voi nyt niitä ääniä käydä laittamassa. Eli oikeasta alakulmasta löytyy nuo kyselyt. Hei, täällä tuli kysymys, Juha. Hei, mitä keinoja meillä voisi olla huomioida ilmastonmuutoksen vaikutusta pidemmän aikavälin lämmön ennusteisiin? Erittäin hyvä kysymys. Toki kysehän on siis vallitsevan säätilan muutoksesta hyvin pitkällä tähtäimellä. Erinäisiä ilmastomalleja on jo nyt olemassa, miten Suomessakin lämpötilat mahdollisesti tulee kehittymään, kun ilmastonmuutos tulee ja vaikuttaa. Toki ehkä nyt ihan palmuja vielä ei ala kasvamaan meidän leveysasteella, mutta kuitenkin lämpimämpään suuntaan ollaan menossa, joka tietenkin tarkoittaa, että se lämmityksen tarvehan pienenee tai muuttuu ainakin vähän matalemmaksi, mutta se, että miten sitten vuoden aikana se menee, niin se on erittäin hyvä kysymys. Mutta nykyistä kulutusennustetta pitemmän aikavälin sääennusteella kun laskee, niin sitä kautta sitten saadaan sen vaikutuskin niin kuin esille myös näin niin kuin ilmastonmuutosmielessä. Hei, kiitos kysymyksestä ja selkeästä vastauksesta. Tällä hetkellä meidän kysely näyttää siitä, että näettekö, että nykyistä kulutusennustetta ne voisi kehittää, niin suurin osa vastauksista on tuolla, että ehkä haluaisimme käydä läpi asiantuntijan kanssa läpi nykyistä kulutusennustetta, ja sitten jakautuukin äänet melko tasaisesti, että yhdellä vastaajalla on jo täydellinen kulutusennuste ja sitten yhdellä että ei ole ollenkaan tai sitten vähän jakautuu pienemmiksi. Mutta tämä oli hyvä yhteenveto ja kiitoksia meidän puolesta. Meillä on ollut tapana, että tulen kysymään vähän palautetta ja ajatuksia tästä webinaarista, niin palaan siihen loppuviikosta, mutta tässä kohtaa iso kiitos meidän kuulijoille ja iso kiitos Juha tästä. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa. Moi moi.